perjantai ja videoblogauksen aika. Tällä kertaa mä ajattelin pikkasen kommentoida niin sanottua piippogeittiä, eli liittyen valokuvaaja Sakari Piippoon ja valtioneuvoston kanslian väliseen kiistaan kuvista, jotka Sakari Piippo on ottanut ollessaan valtioneuvoston kanslian palveluksessa. Ja se on pikkuinen tausta, ensin mistä tarkkaan ottaen on kysymys. Eli valokuvaaja Sakari Piippo oli valtioneuvoston kansliassa äitiysloman sijaisena ymmärtääkseni 1,5 vuotta. Ja, eli määräaikainen virkamies ymmärtääkseni on tämä tarkemmin, koska tämä virkamiesasia liittyy tähän keissiin tietyllä tavalla. Ja hänen tehtävänä oli käytännössä viestintäosastolla käytännössä tehtävänä oli siis toimia valokuvaajana. Ja tehtävänä oli kai kuvata erilaisia tilaisuuksia, mitä valtioneuvoston kansliassa tai valtioneuvostossa oli. Lähinnä siis neuvostossa, ei välttämättä siellä kansliassa sinänsä. Ja hän teki sen työsuhteen aikana sitten omaa näyttelyä tai omaa projektia, jonka kuvia on sitten myöhemmin julkaistu. Ja nyt on tullut sitten kiista näiden kuvien julkaisemisesta, kun valtioneuvoston kanslian viestintäosaston osoittopäällikkö Markku Mantila on sitä mieltä, että näitä ei saisi näitä kuvia julkaista. Tämä asia ei ole ehkä ihan niin yksinkertainen kuin miltä se tuntuu, että on aika helppo, niin kuin tuossa sosiaalisessa mediassakin on nähty, niin on aika helppo mennä heittämään kommenttia Pohjois-Koreaa ja vaikka mitä, sensuuria ja vaikka mitä. Ja ne on tavallaan vähän vaivaannuttavia kommentteja siinä mielessä, että ne on tämmöisiä tunteisiin perustuvia pörähdyksiä, jotka ei välttämättä taas ole niin kuin hirveästi faktan kanssa mitään tekemistä. Sensuuri kyllä liittyy, Pohjois-Korea ei. Mutta oikeastaan ne asiat, mitkä tässä koko keisissä pitää ottaa huomioon, niin on tietysti ensimmäisenä on tietysti työsopimus, mitä siellä sanotaan tekijänoikeuksista kuvien suhteen, silloin kun ollaan siellä työsuhteessa. Ja sitten tekijänoikeudet liittyen tuohon edelliseen. Ja sitten tietysti tässä on se, että mikä on se työntekijän lojaliteetti, velvollisuus työnantajaa kohtaan. Nämä on kaikki niitä asioita, jotka tähän liittyy. Ja alun perin valtioneuvoston kanslia oli sitä mieltä, että niitä ei saa julkaista niitä kuvia, koska oikeudet kuuluu valtioneuvostolle tai kanslialle. Ja se, mikä siinä kohdassa meni kanslialta nyt vähän pieleen, oli se, että julkisuudessa olevien tietojen mukaan työsopimuksessa ei ollut mainintaa oikeuksien siirtämisestä työnantajalle. Normaalitilanteessa, jos mitään ei mainita, niin oikeudet on työntekijällä. Suomessa se menee näin, se on muistaakseni 1993-1994 joskus muutettu tämä lainsäädäntö Suomessa, ja se menee ihan yksiselitteisesti niin. Mä palaan tähän sopimusasiaan vielä myöhemmin. Ja jota kautta ne tekijänoikeudet on siis Sakari Piipolla, valokuvaajalla, ja siinä mielessä hänellä on taas oikeus julkaista ne kuvat, koska ne oikeudet on hänellä, ja siihen pitäisi olla kellään mitään sanomista. Mutta se, mikä tulee taas sitten työnantajan kannalta, on ne oikeudet, on sitten se, että oliko Sakari Piipolla niin sanottu sivutoimen lupa tehdä omaa projektia ollessaan työsuhteessa. Tämmöinenhän sopimus pitää olla virkamiehelle, jos haluaa tehdä sivutoimena jotain muuta. Ja semmoisen sopimuksen vaatimiseen on minusta ihan hyvät perusteet. Et siihen voi löytää moniakin keissejä, jossa on ihan hyvä, että virkamies ei voi tehdä omia bisneksiään ollessaan virkamiehenä. Mutta se ei ole tämän blogauksen aihe, mutta pienenä taustatietona kuitenkin. Ja sitten tullaan siihen, että mun näkemyksen mukaan kuitenkin kun ollaan työsuhteessa johonkin tahoon, niin silloin mun mielestä se vähän niin kuin tarkoittaisi sitä, että silloin tehdään sille työnantajalle sitä duunia, eikä välttämättä niitä omia projekteja. Tämä on tämmöinen peruslähtökohta. Ja siinä mielessä, että jos on oikein ymmärtänyt näistä erilaisista julkisissa medioissa olleista jutuista liittyen tähän keissiin, niin nämä kuvat on otettu pääsääntöisesti erilaisissa lehdistötilaisuuksissa ja tiedotustilaisuuksissa, missä erilaiset päättäjät on raportoinut erilaisten neuvottelujen eri vaiheita, erilaisista päätöksistä ynnä muista. Ja siinä mielessä se on ollut julkinen tilaisuus, siellä on ollut lehdistöä paikalla, että siinä mielessä niiden kuvien ottaminen ei sinänsä ole minusta siinä mielessä ongelma. Mutta ongelma on tietysti se, että jos hänen tehtävänään on ollut tämän tilaisuuden dokumentointi, niin sitten hän on kuitenkin ottanut ne tarvittavat kuvat ilmeisesti kuitenkin, ja sitten hän on lopun ajan käyttänyt tekemään omaa projektia. Niin tässä kohdassa mun mielestä tämmöinen
niin kuin lojaliteetti sitä niin kuin työnantajaa kohtaan on pikkasen erikoista, että jos ei, niin siihen on varsinaisesti kirjallista lupaa olemassa tähän niin kuin omaan projektiin, niin se tuntuu vähän erikoiselta. Sinänsä, jos taas sitten sovitaan niin kuin työnantajan kanssa, että joo, että sä voit tehdä omia projekiksi tässä työn ohessa, kunhan työt tulee tehtyä, niin ei siinäkään pitäisi mun mielestä olla mitään ongelmaa. Mutta tässä tapauksessa ilmeisesti tämä lupa ei ole ollut. Ja siinä mielessä niin mä pidän pikkusen erikoisena. Ja tähän onkin nyt sitten vedonnut, kun aikaisemmin vedottiin niihin tekijänoikeuksiin, mikä oli aika niin kuin surkea veto valtioneuvoston kanslialta, että onko se tarkoitushakuista hölmöilyä vai eikö oikeasti ole tiedetty. Niin siihen en ota kantaa, että kumpi on pahempi asia, niin en siihenkään ota kantaa. Mutta että niin tavallaan tämä lojaliteettikysymys tulee vastaan just nimenomaan tämän sivutoimiluvan kautta. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin tässä mun mielestä tässä koko niin kuin ongelman ytimessä on se, että miten on mahdollista, että valtioneuvoston kanslia on tehnyt sellaisen työsopimuksen, jossa näitä tekijänoikeuksia ei ole siirretty, jos tarkoituksena on ollut dokumentoida tätä heidän toimintaansa. Niin mun mielestä se on aika selvää, että semmoinen olisi pitänyt tehdä. Ja sitten tietysti kuvaaja itse päättää, että jos ei halua tämmöistä hyväksyä, niin sitten ei mene sinne töihin. Ja se sen kummempaa. Mun mielestä siinä ei ole mitään epäselvää. Ja sitten tietysti se, mikä niin kuin liittyy tuohon työsopimusasiaan ja minkä takia tästä on ruvettu kiukuttelemaan, koska ei näistä kuvauksen kohteena olevat ihmiset ole juurikaan lähtenyt kiukuttelemaan. Että se on ollut enemmänkin nimenomaan Markku Mantila, joka on lähtenyt halunnut kieltää näiden kuvien julkaisemisen. Ja mä luulen, että tämä liittyy nimenomaan siihen, että hänellä itsellään on saattanut käydä se moka, että ei ole laittanut sitä tekijänoikeuspykälää siihen työsopimukseen. Tämä on mun tämmöinen valistunut arvaus, en tiedä, enkä väitä, että näin välttämättä olisi, mutta tämmöinen epäilys herää tässä, että sen takia siitä on lähdetty kiukuttelemaan. Ja se, lupasin myöskin palata niihin kuviin itsessään, että mun mielestä ne kuvat sinällään on ihan järkyttävän hienoja. Siis tosi komeita kuvaa, hyvin erilaista kuin yleensä noista tilaisuuksista pönötetään. Siellä on kuvattu yksityiskohtia, vaatetuksesta, kravatteja, lähikuvia, tosi tiukkoja rajauksia kasvoista, jännittäviä ilmeitä. Kuvattavat ei välttämättä ole niin kuin parhaimmillaan tai näytä hyvältä siinä kuvassa. Ja sen suhteenhan se ei sinänsä ole mun mielestä niin kuin välttämättä mikään ongelma. Ei ne kuitenkaan mun mielestä ole sellaisia kuvia, että ne olisi jotenkin loukkaavia näitä kohtaa, jolloin voisi tulla kysymykseen tämmöinen, niin kuin, että näytetään malli epäedullisessa valossa. Mutta sitten taas kyseessä on julkisuuden henkilöitä, päättäjiä, poliitikkoja, niin tästäkin suhteessa lainsäädännössä on lievennyksiä, että se ei välttämättä ole niin yksinkertainen asia sekään. Mutta se mitä tuossa mun mielestä on niin kuin surullista, on tietysti se, että jos nämä kuvat katoaa, vaikka näissä on näitä niin kuin monen suhteen hiukan kyseenalaisia asioita puolin ja toisin, niin mä kyllä soisin, että nämä kuvat olisi näytillä jossakin. Ja siitä mä tuun takaisin tähän niin kuin tapaan, miten tämä olisi pitänyt hoitaa. Tässä olisi valtioneuvoston kanslia ja valtioneuvosto saanut aika paljon hyvää perää ja plussaa ja hyvää fiilistä aikaiseksi, jos ne olisi lähtenyt yhdessä Sakari Piipon kanssa tästä tekemään vaikka näyttelyä. Mutta ehkä se on sitten liikaa vaadittu tuota valtioneuvoston kanslialta, että näin olisi päässyt käymään. Mutta tosiaan niin nämä asiat yleensä ei ole ihan niin yksinkertaisia kuin miltä ne vaikuttaa. Että näissä on, niin kuin tässäkin asiassa on monta puolta ja nämä on mun niin kuin ajatuksia ja näkemyksiä asiasta. Osa liittyy puhtaasti siihen ymmärrykseen, mikä mulla tähän liittyvistä lainsäädännöllistä pykälistä on, vaikka mä mikään juristi suinkaan ole. Ja jos jotain kohtaa olen nyt suoraan sanonut väärin, niin kommentoikaa ihmeessä, niin mä voin tähän sitten vastailla jatkossa uudestaan. Mutta tällaista tällä kertaa ja toivotaan, että Sakari Piipon kuvat kuitenkin tulee näytille ja me päästään niitä ihailemaan jossain galleriassa. Moi moi!